pikkukeikka keskustaan, kun urakkana kapakkaa tai kahta siivotaan. Ja kun kello siirtyy 8, käyn Vantaan toimet alkamaan. Opetan matematiikkaa, liikuntaa ja latviaa. Ja iltapäivän myötä siirryn aina Espooseen. On siellä trukki, jolla ajan tarkoin paikalleen. Ne laatikot, tukku, varaston aika vastuullinen taakka on. Mutta hyvin sen jaksan kantaa, antaa työ jos ottaakin. Ilta sitten pikkuhiljaa saapuu Helsinkiin. Jo haalarini vaihdan taksikuskin vaatteisiin. On taantuma ala koetellut, vaan päällä tien te näette mut. Enpä laista mitään töitä, pitkin öitä kurvailen. Vaan kameria en osta, pitäydyn sätkissä, kun työ on osa ajan silppuna ja pätkissä. Se yrittämään pistää, kun turvaverkot puuttuu ja pomot suuttuu, jos puhuu palkan lisistä. Näin arkipäivät liitävät ja viikon loppuisin on aika mukavasti ihan omaa aikaakin. Kun työ tässä vartija kopissa on niin rauhaisaa ja verkkaista, joskus torkutkin voin ottaa, se on totta uskovaa. Kun joskus joku kysyy, milloin ehdin lomailla, mä vastaan, että enpä kyllä muista sellaista. Vaan ehkäpä tuokin koetaan ja lähden vaikka Tukholmaan. Mutta täytyy malttaa vielä, tilisaldo sanoo niin. Vaan kamelia en osta, pitäydyn sätkissä, kun työ on osa ajan silppuna ja pätkissä. Se yrittämään pistää, kun turvaverkot puuttuu ja pomot suuttuu, jos puhuu palkan lisistä. Kamelia en osta, pitäydyn sätkissä, kun työ on osa ajan silppuna ja pätkissä. Se yrittämään pistää, kun turvaverkot puuttuu ja pomot suuttuu, jos puhuu palkan lisistään.